Hei, kattomaan! Tuolla! Mikäs tää on? Onks tää hiiri? Meillä on sun katsoa ulkoa. Mutta onks tää hiiri? Se on tekevää sitten. Kattokaa! Sofia, mulla on lähtenyt tuolla. Kaksi mikäs tää on sit tää? Kattokaa, kattokaa! Papukaijoja! Tässä on! Koko! Eli mihin? Ei, se on nyt sillä. Turkaa tänne kattoon. Siellä kuoltiin ja ne meni mekosta. Okay.